Voi vittu, miksi se on ulkona? Ja ulkona. Kesä. Mäkään. Wow. Onneksi saattaa tulla video. Ne kyllä siis toi kyllä tuli videolla, että Naapuri. Ai jaa. Miksi? Mitä siis teki minä? Mitä sä oot tässä tehnyt? Niin sama tiimi, PTV. Vittu toi Aroni on paska kyllä. Dualfrontissa varmaan saiskin Breachargella tapo. Ei halunnut kuolla. Se on ihan sairaalla toi Gyo. Kuka? Gyo. Ja Gyo. Ei oo. Oisko Gojo? Juu. Vili myös harmi, jos sä otais vähän damagea. Ei jos kuka heitti suosta impactilla? Mitä mä en kyllä ollut? Ootapa mä testaan vähän tätä sniperia. Melkein. Ai! Mä 360 nousteen. Mulla on boskina nyt 360. Mä teleportin. On takassa on tähän sun viin. Mä tein 360 no-scope. Mä yritän kans. Viljami, miksi tää revaa? Viljami revaa. You have captured the second sector. Eiku Kuka vittu sä oot? Aha, vittu tyhmä, et edes osunut. Et reva, ei! Mä en halun kuolla. Sä... Joo, toi oli vain. Joo, toi oli miisklikki, bro. No miksi vielä tähtäis tolleen? Oho. Viljami, musta tuntuu, että mä saattaa käydä uusi miisklikki, niin... No Vipera. Oh, misklik. Oho, Viljami teki jotain hyödyllistä. Ai, mä ammuin vähän saata. Joku itteeni. Kato yhtäkkiä tuli katon läpi muutaman luvan. Eikä miksi mä koko ajan tein damagea tohon? Viljami, miksi sä teet mun damagea? Hei, vois jotain dokkia antaa stimmi? Ei. Niin no aina ehkä, että mä oon varmaan... Se legit voi antaa stimmia mulle, mitä hittoa? No ootapa mä käyn vähän... Annan sulle vähän panosta. Et nosta sitä. Miksi sä Viljami liikuu? Lol. Mitä vittua? Mitä? Ai Viljami sieltä vaan. No siinä on se mute-jammeri. Joo, se on oikein! Down to one friendly. Mä herrenkin teammates. Viljami, mikä sun FKV on? Ai saatana, kuka mua ampuu? Dobra aroja Oh my tuolla. days! Viljami. Ai aina vaan trovaahat. Minä vaan trollaat. Ja Viljami, sä oot se realistic trollface. Yo, teach, check your email. Laita kuva siitä nytten tähän näin, kun mä sanoin sen niin nytten. Sä laitat sen verran, ei nyt vaan nyt. Ei vieläkään nyt. Laitat nyt sen kuvan. Hei, Niinku siihen. on helppoa olla onne. Mä otan Zeron, koska mä oon niin nolla. Hyvä. Mä otan Ashin, koska mä oon israelilainen. Niinku, juu. Mitä ihmettä mä saan mobiilepeillä 3 tonnia netamia huultavia. Me ei vielä tainnut tulla videoa tästä. Located a bomb. Make your way to its location No. and defuse it. Ootteko tekin vaan randomisti nauraa siihen asti, että joku tulee niinku oikeesti hakkaa teidät? Joo, mä oon kurvi. Joo. Viljami, miksi? Tää on niinku tosi outoa. Niinku, ei toi on normaalinen Viljami. Kuka vittu tekee noin, onko sulla niinku kaikki hyvin? Niinku,
Protect the bombs. Ei kannata, mä en mieleen. suosittele tekemään noin. No se on ihan pirun outo niinku no. Be advised, a bomb location. Lopeta scrollaa ne ätsämiseisän päällä. Miksi sä ammut mun Tessulla? En mä yrittänyt, se oli vahinko. Miksi sä ammut mua Hessulla? Hessu. Hessu. 5 seconds and counting. Homo. Oh, minäkin ammuin sua vahingossa. Miksi? Kato nyt kun mä vedän tätä Tessu vai ei sinne. Sais vetää? Kätevä. Ei kun se easy. Aha. No oli siitä yksi. Siitä toinen. Ei saa. Vieläkin tätä easy. Joo, te liitin. Ei metallia. Ei saa tulla. Vittu! Op Kosta. Toksinen oma. operator. Ja mitä? Miksi oma tuli eteen? Ahtunen ace ystäväni. Tosta yksi. No ei. Ai tuolla on tää sisällä. Kommes. Mä oon täällä pihalla vieläkin. No siellä saitilla. Ei. Ei täällä Ei. Kato Aatomis mä. Ainoa mä Ai ja mistä mä saan Frerevestä friendly vai vittu? Mulla on Venä, mulla on näin jo. Friendlies. Oho! Mä olin pihalla tän loppu. No voi vittu, tässä ei näy sitä mun, kun mä menin knokkiin. Meni se Se on ihan Tessulla. sika. Ja kato vielä top-fragiksi vikalla roundilla. No hei, kello on just 5. Nice. Bomb locations are secure. Bro, why you reinforce the rotate? Yeah. Miksi toi Aruni vaan seisoo tossa vitun kulassa niinku vitu idiootti? Kuka se luulee olevansa? Mr. Aura himself. Ai saatana! Ota pois, ota pois! Ei, toi oli vahinko. Niin olikin. Mä olin tekemässä rotate ihan selvästi. I guess bro. Mitä vittu? Reported. Pelican Library. Bro, there's one in like in the skyscraper. One friendly remaining. Turbo Racing. Oh nice, you got the one in... At the crafting table. Oh my What the fuck? No, we take very serious. We take this very seriously. Joo, mä laitetaan Mitä ne chattiin, että... Guys, if you don't take this game serious, then you don't have to play ranked. You know, we should... This game is made for having fun. We're having fun. And you're you not. know, this is my first game ever. Making head holes. Jätä se siihen, jätä se siihen. Ei se saa niin lähteä, ei se saa niin jo. Sä oot pelata. 10 seconds left. 5 seconds left. Oi vittu. Op 4 has located. Res! Oh my days, thank you. Bro, where the comms, bro? You didn't tell me he was sitting at the desk. Sobi. Mennään yläkertaan käyttäen kaikki reinforcement nopea. Op 4 located the bomb. Protected. 10 seconds remaining. 5 seconds counting. Don't reinforce, I made head holes. Op 4 located the bomb. Get ready to engage. Secure the wall.
Oman kyllä tappaa omia. Ups. Aika hyviä headholeseja. Mitä toi tosta tekee? No niin hyvä. One friendly operator remaining. I clutch this, guys. Mitä? Mitä? Miten toi on mahdollista? Easy clutch, bro. Easy clutch. Mitä? Ei mulla ei muuten vieläkään reverse friendly firea. Eikä sulla. Ei niin. Me voidaan ampua jalkaan ilman, että meille tulee. Kyllä me semmoista työ hankitaan. Älä sinä siinä ammu. Ketä broidi ampuu? Ne kyllä hippaa järasena. Ai vitsi, ei ihan osunut päähän. You must recover the diffuser. Ja oma tappo. Mitä? Why you TK? Why you TK? What the fuck, bro? So toxic, dude. Loading new mag. Anteeksi. Okei, ammu sitä vähän. Se ammu. Oh. Eiku ei ollut toi. Friendly ceasefire! Ei, mistä se otti damagea toi omainen? Oho. I think he thought you were enemy. Sorry, bro. Accident. Diffuser is no longer in Good your possession. comes. One friendly operator remaining. Oh my days. Nice. That's why we lose. Yeah. Yeah, bro. My ranked teammates be like. Yeah. Stop the game. Quit the game. Go find a boyfriend for you and fuck him. If you're a boy. If you're a girl, do it reversed. Ei, tiedätkö sä millaiset kali-trickshotit mä hittaan tässä matsissa? Proceed to bomb Sensitivity location. maksimille. Ainakin mulla on näitä flashyjä. Mulla on smoke ja sitten. Laitetaan magia. Ei, mennään jostain muualta, nää omat on paskoi. Niin onkin. Mulla on defuseri. Mis viedä? Tää seikkailu, tänne näin. Okei. Mielenkiintoista. Vaikka tää. Ei se olisi osa, niin mä pääsin toiselle puolelle. Pikku. Sinne. Drop the diffuser. The diffuser has been secured. Liekin heitin, miten tunteet vois jäädyttää, kun sä oot vieläkin osaat mut palaamaan. Okei, no scope battle. Oho. Mulla on vähän liian gyrrein. It's just a flesh wound. Kuolenks mä nyt, jos mä ammun sua? Niinku En mä kokonaan? varmaan Vai meiks mä joo. taas knokkiin? Testataan. Oota, mulla tuli ilmoitus. Someone sent him Snapchat. Eikö vittu sinne kävetä tohon? Alright, cool cat gadget. No scope! Okei, no kill. 360 no scope!
Oh, how did you die? Bro, teammates, what the fuck? Anyone got mic? Awkward. Guys, it's basement. It's basement. Oh. Yeah, I got the one from. Oh my god, Malaga. Good FPS. Yeah. What the Yeah. fuck? Yeah, nice. You're hacking. You're hacking. Zero, you're hacking. You didn't die. Zero, you're reported. You're invincible. 15 seconds. 10 seconds left. I'm nading Osa. Ooh, Osa, watch out, there's a thorn trap. Oh. That's a good sense, right? Bro, can you deploy the shield on the barricade? Watch out, there's a thorn trap. What does the fire do? Oh no, I just took some damage, bro. I'm gonna drop my The lunch diffuser box is no here. longer in your possession. Oh yeah, you're hungry right now. Yum. The diffuser has been recovered. You must recover the diffuser. Why you not droning? Why you have phone face? Where are you going, bro? Bro, why are you not droning? Make your way to its location and defuse it. I'm doing a hole for you, Osa. Why is the camera not getting broken? What? Whoa! I thought you were enemy. Yeah, also, I'm clearing the way. Hey, Osa, why did you take damage? Let's take someone. We're running right now. There's one Mr. Beast right now. Sorry, Osa. You'll drop the diffuser. The diffuser has been Thank you. Thank you. Bro, look at the drone. By the curb, right there. Yeah, by the curb. Hacker. Reported. You're not going anywhere. Hey, Where are we you're going? getting TK. Nate, whoa. Stop, bro. Watch I'm out, going. you almost killed us. That was a bad neighbor. You can flash. Can you flash? Oh, why are you shooting me? Bro, why everything can Flash. Oh! Hei, toi ei ollut mun vika, se käveli mun eteen. Okay guys, I will be a good teammate and take a root. Because you guys are so mad at me for no reason. Why did you walk in front of Metalia? How many chromosomes do you have? 47? More than you, bro. 48? More chromosome kuin sulla. Come take your rook armor. Op 4 has located a bomb. Mitä tai? You can get your rook armor, guys. Yeah. Bro, why are you riding the C4, guys? What are we doing? Yeah, I'm gonna clutch.
If you lose this on Bronze 4, so you better fucking lock in now. Yeah, bro. We're locked in. We I want won- to get out of Copper 5. We won like 3 games in a row today already, so we're pretty locked in, I'd say. Why is someone's ping 158, bro? We are not locked. Yeah. We banned fucking Sens. Yeah. So. He got buffed. Did he? Yeah, he did. His gun got buffed like... This gun's fucking shit. Still. No. It's OP as fuck, bro. Have you tried? Yeah. Speak now. Is that the one guy I don't own? I ain't buying that fag, bro. Let's be real. XD. Hey, there's one camera. What is that? There's like I screenshots killed 8 drones. drones. What the fuck? Yeah, can you make some head 10 holes seconds here? left. Yeah, I can. 5 seconds left. Yeah, thank you. Bro, what? I'm getting scanned? Oh, it must be these. Tuotu katto. No, pois mä... Katto. Don't you dare to break that. That's a pixel peek. That's an insane angle, you know? One at the Italian Yeah, bro. Clash Royale. Okay, I got giant. Apollo. What's being said? My mom is calling me. Oh, hold up. Oisko sulla mulle jotain raikasta kypsää juota vaan tähän raikkaaseen kypsään päivään? Fuck me. Oh Well, fuck comes- you? comes- Oh comes. yeah. Oh yeah, I'll fuck you. Don't worry. Yeah, we'd all fuck the shit out of Ella, right? Would agree on that? No. I mean, no. Alright. Secure the I mean, she's pretty a freak too. She probably puts like those stun lines in there, you know what I mean? Oh, what? They're condoms, by the way. I got Montagna. What the fuck are you saying? I don't have any bullets. I need more bullets. No! Ooh, Do you have traumas? Do you need help? friendlies were Now, what are you talking about? That's good aim. You should have used the head holes, you know? Yeah, I made them for you. Lights on. Your ace are flashing. Ha! Mä löysin hullun paikan! diffuser is no longer in possession. Aatu, mä oon jumissa. Joo, mä räjäytän itteni. Mikko, mä en edes pysty! You have Mä en ota located a tästä bomb. tarpeeksi damagea. Mä legit löysin. Tuu tänne, rikot toi. Rikot toi. on sisällä, vittu. Kato, mä oon niinku tämmösen yhden tynnyrin sisällä. Mitä? Miten sä pääsit tonne? Menemällä, mä vaan koitin. Kuolisinko mä? Mä en edes ota damagea, huhhuh. Missäköhän se defuseri? You Ei kun must se on recover hullu. the diffuser. Clear shield. Picked up Talon. Hyppää eka. Deploy the clear shield. You have dropped the diffuser. Mä otan tän pois, mä jätän sut sinne. Pääsitkö sieltä pois ilman tätä shieldia? En. Kattele ympäriinsä, että pääsit You sä have located a minnekään. bomb. Tuleeko siihen sitä vauhtia? No tuli hetken aikaa. Mihinköhän sitä? Holdaa vauhtia pohjassa vaan. No, hold. Oh, noni. No niin, jo lähdetään puskeen. Mä oon smoke. Missä? Tossa. Mitä vittu? Mä oon tässä muuallakin, mä voin puskea sen. Niin joo, siinä on tätsillä kanssa. Mitä hiile? Ups. Oliko sä? Joo. Mä kaikki. Voi mä läpää. Hei, mennä takas sinne. Ai se tynnyri.
Eikö mulla ei oo tielle? Mä otan tälle. Mennään! Äkkiä! Seipä mun nisko. Tääkään smoke. Laika puskea. Put a shield down. 15 seconds remaining. The diffuser is Ai se kuolee. friendly in 5 seconds. The diffuser is now secured. The diffuser is no longer in your Bro, possession. teammates, what the All fuck? friendlies have been eliminated. Miten se kuoli? Sä olit silti tiimin toppi. Miksi mulla tulee verta pippelistä? Onko mulla vihdoin alkanut menkat? No ihan sama vaikka tulis bännit, mä en pelaa muutenkaan tätä peliä. One friendly operator. Sperma bännit tulee. Friendly, ceasefire! Remember that the components of experience might change your perspective. Oma tovaa. Compartment is not before going in. Connection interrupted. Access required. Reloading! Take breaks. Uninterrupted. Joo, älkää menkö, se on ulkona. Okei. Älä mene sinne. You have been spotted by hostiles. Fall back. Op Holy. eliminated. Grim! Mäkin sain 2 tappoa tolla roundilla pelkillä haulikolla. Toi on legit OP-taktiikka. Ja takas trollaamiseen. You found a bomb. Make your way to its location and Se defuse veti it. tässä. Whatever you say. Red hammer. Liquid shield. Siksi kohta. Tässä on siltä. Missä toi? Mitä oli? Put a shield down. Ei. Lytää maksaa pakolla joku. Vai mennä nimenomaan. Niin. Ei se voi. Mikä? Siellä ei ole paljon pelata. Voisi mennä se. Ei se tyydyä. Ei ole ihan täällä. Joo. Olkaa hyvä. Oli 2, 3, 4. Kyllä. Oli 3, 4. Just to locate Toi on sitä autoa. Testataan sitä autoa. Missä Tätä niin. se on? Ai se on siellä. Testataan tätä eka. Someone shield on the ground. Ei. Someone is able to. Ei. Se pystyy niinku muuttaan. Eikä nähnyt. Joo, näysin. Clear shield on the ground. Place the dominate shield. Ei se Mä tule. koitan niitä. Mistä sä löysit ne barrelit? Mä otan ykköskerroksissa. Mennäänkö varmaan, että missä? Mikä on? Tossa. Eikä on siitä. Me saattaa vähän liian pieniä. Niin on vähän sitä. Second leg. Need this one back. Deploy the clear shield. Se oli varmaan aika vaikeeta löytää. Mennään Niin. puskeen vaan. Miten vitussa sä löysit siinä Clubhouseissa sen? Mä en tiedä oikeesti. Niinku mä lupaan, että mä löysin sen ite. Wow. Oho. Mitä helve? Mitä toi Snake tekee? Menikö se knokkiin vai onks mä tyhmä? No niin. Älä revää. Friendly injured. Impact kebabus? Maybe? Shell flying. Mitä pit? Destroy it. Tää on aika hyvä tää auto. All friendlies have been neutralized.
Recoil headshot. Velipoika holdaa Anglea quick matchissa. Mä tykkään tästä uudesta Maverickin, eli tästä kun sillä on niinku tiukat toi housukohta. Pylly näkyy kivasti ja sitten reidet. Tää katsoa video on mainos. sponsoroinut Pornhub. Ed. No siis, käy. Please, niinku please. Niinku oikeesti please. Kun mäkin haluaisin niihin Sweetie Foxin videoihin. Mä haluaisin niinku, mä varmaan pelaan tänään ihan pirusti klatsilla. Miksi? Koska olen kehitysvammainen. Mä pelasin Elmerin kanssa silloin Elan haulikolla vitusti. Oliko se hyvä? Joo, sä näytit siinä video. Apua, mä otin vähän Impact Kebabusta. Miksi? En mä tiedä. Oliko niin? We have eyes on enemy Ole. sabotage kit. Niin. Oho. Teki mieli. Enemy sabotage kit Ei destroyed. voi tehdä Well mieli. done, team. No ei sitten. Ketä teki mieli vähän niinkun Oh my days. granaatista naamaan? Miten se on niinku Mikä kink? En mä nyt sano, että se on ketenkään kink. sulle? Mutta... niin onkin. No mikä sä oot näistä? Sä oot snipu. Friendly! Ceasefire! Eiku oho, väärä nappi. Mulla oli kato semmonen nappi nimellä. Sector 1. Ceasefire! Ceasefire! Oliko se no? Oli, No ei oli se no. jö. 1 minute until Eiku, your time mä en is muistanut enää. Oho. Niin, et näe enää mitään. Enemy sector on bomb. Et voi osua muhun. Mennään. Oli toi vähinkö. Oh! Sain 2 kilpit ehkä. Jätkät, miksi te ette puskenut minun kanssani? Mulla on 4 kuvia. Tulee se siellä. Ammun nyt ne saatan, no niin. Flash, mit? Kaksi vaan niitä luoteen päin. Nice. Oho, kyllä tää eissi. Varmaan Venäjänkin. Ihan Drop vapaasti the tuolla. diffuser. One friendly operator remaining. Eissi. Op 4 last operator Et saa. standing. Joo, niin mähän sanoin. No, nyt slugilla Venä. Mä reporttaan sen huijaa. Mä sanoin, että älä kävele siihen. En mä ehkä siihenkään kävelis. Kävelin ja... Ei ehkä kannata siihen laittaa se sieltä. Loading new mag. Et sä nyt noin voi tehdä. Niin saatoinpa tehdä. The diffuser is no longer in your possession. Kaikki aseet pitäis poistaa. Kannattaa mua läski. Ei sanon Deivas, ei läski. Evil Siemen. Miksi te heti ammuta sitä kaputta yli? Copy mags. Oletko helmä? On. One friendly operator remaining. Something, I guess that's it. Pieni. Mitä niin? Op 4 eliminated all friendlies. Kattoo ympärillensä. Sotilaani on. Oho, no se on vähän Tiedätkös minkälainen tehtävä tuolla sisällä on? Joo, meidän pitää tappaa kaikki. Kyllä, ja purkaa pommit. Ei kun sä pysyt paikalla, ei vaan aina kun mä selitän, mä menen tällä edestakas, koska se on niinku monessa elokuvassa sama. Niinku, elikkä tavoitteena olisi estää terroristien hyökkäys tähän rakennukseen, koska tämä on valtion omaisuutta. Ymmärsitkö? Juu.
The No, diffuser is mennään now sitten hoitamaan secured. homma. Flash out. Koska se on Viljamin syy. Kaikille. Miksi pelaajalla... Älä pelaa jollain venäläisellä ja ala meitä ampumaan. Ei. Ei tää oo edes vedä. No, no mistä sitten? Ei oo ainakin venäläinen. No katoppa. Mä en ymmärrä, miksi ne ei siellä Intiassa mene kaikista homeisiin, vaan niin rakennukseen nuolee jotain seinää. Ai joo. Friendly is victorious. Hostiles Niin eliminated. kun... Mä luulen, että mä olin ainoa. Oliver ei. Op 4, last Assisti. operator standing. Oho, Friendly is victorious. miten mä sain kolmeen tapoon vittu? Oli aika hyvä. No okei. Ei Vilmi, aloita... Venä, älä Vilmi. Et nyt rusha. Kato sun jalkoihin. Ja paina nyt pohjaa. Niin se sun ase nousee sille tasalle, että sä pystyt osumaan niihin, mut sulla ei mitään rekyyliä. Tähtää. Eikö pidä puheessa niin kauan kunnes se tapahtuu? Älä Last sit. operator standing. The diffuser has been recovered. You must recover. Ihme. Siinä oli ne EDD kaikki siinä. Niin pinna. Neutralized. Mission successful. Oh, älä pistolle mitään. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed, life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero.